European Open päivä numero 2, tai itse asiassa turnauksen päivä numero 1, koska tänään alkaa viralliset kierrokset. Mä heräilin just tuosta autosta, niin kuin asiaan kuuluu, ja kello on tällä hetkellä 7:30 aamulla. Tuossa olisiko ollut vähän jälkeen 8 lähteä FPO kiertämään, ja FPO on kärkikortti joskus siinä 9 pintaan ehkä. Mutta niitä te seuraatte Disc Golf Networkin kautta. Mä koitan tänään saada taas hyviä, ainakin hauskoja haastatteluja. Ei ainakaan liian vakavia haastatteluja. Mutta nyt lähdetään viettää torstaipäivää. Sää on tämmönen aika painostava. Päivällä pitäisi tulla vettä, mutta toivotaan nyt, että selvitään isommista. Mä lähden syömään aamupalaa. Katsellaan sitten, jos tänne joku muukin tulee. Nyt mä oon yksinään täällä. Casey White, yes. Hello and good morning. Good morning. How are you today? Good. Kyllä. Kyllä. Oh no, hyvä. Hyvä. Yeah. Yeah. Is this the first time you are in Finland? Yes. Kyllä. Kyllä. What are you expecting for this tournament? I'm expecting an incredible crowd, a lot of fun, and to meet new competitors. I'm very excited. I can't remember the last time I played a big Pro Tour event like this without knowing a single one of my card mates. And today, okay. I'm gonna meet three new people. Oh, that sounds nice. That sounds very nice. I have one hard question for you. What is the best YouTube channel this time? Alden Harris. Alden Harris, why? Behind the scenes, it's original. It's not, he's not trying to be like anyone else. Yeah, he is his own thing, and it's comedy. It is hilarious, and they put together skits. Like, it's just, there's nothing like it. Yeah. And obviously, you know, Alden's friends with Isaac and Gannon, and they're three of the best players in the world right now, and that's just like, what more could you ask for than three of the best players in the world goofing off together and having it on film? Yeah, like, yeah, that's true. Lots of fun. Yeah. Hey, thank you, and have a nice tournament. Kiitos. Yeah, kiitos. Thank you. Karppisen Jenni, sä väität, että täällä häikäisee, mutta häikäiseksi tuolla kierroksella? No ei siellä nyt liiemmin häikässy. Sä vähän huhusit, että sä pelasit hyvin tuolla. Kerro nyt itse vähän, että mitä siellä tapahtui. No pelasin mä aika hyvin. Mulla oli tavoite pysyä väylillä ja pelata semmoista varmaa ja kivaa frisbeegolfia, niin se oli semmoista varmaa ja kivaa frisbeegolfia. Hyökkäsin väylillä, millä koen pystyväni hyökätä, ja ne hyökkäykset yleensä onnistu. Eli pelikirja on pitänyt tällä hetkellä. Siellä on nyt vielä muutama nainen liikenteessä, mutta se näyttäisi olevan paras suomalainen. Oliko tämä niinku odotettu juttu? No ei. Mutta tässä on vielä kierroksia pelaamatta. Mutta tärkein kysymys. Mites puttiaivo? No siis puttihan tuntui hyvältä tänään. Tuli siellä 3 oikeelta ulos, mutta se on aika paljon paremmin, mitä nyt viime kisoissa on painettu menemään. Hyvä. Mä oon esittänyt tässä ihmisille vaikeita kysymyksiä, koska mä oon ärsyttävä ihminen. Mä kysyn sulta nyt tällaisen. Mitä sä tekisit? Mitä sä harrastasit, jos et sä harrastaisi? Tai siis nyt sä teet jo ammatiksessa frisbeegolfia, mutta mikä olisi sitten semmoinen niinku toinen juttu? Urheilulaji? Lentopallo. Kestääkö sun jalat vielä sitten? No kestää. Kyllähän mä sitä pelaan aina talvet. Eli lentopallo. Selvä. Mä en lähde haastaa sua lentopallossa. Mä en yletyä siinä verkolla, kun mä oon niin lyhyt. Mutta pompata korkeammalle. Ai se on semmonen juttu. Kyllä. Hyvä. Mutta men nyt nauttimaan rauhasta. Ja minä huomenna et mokaa sitä viimeistä väylää. En mokaa, en. Luvattu. Hyvä, kiitos. Moi. Henna, ykköskierros pelattu. Mikä fiilis? No vähän ristiriitaiset fiilikset, että meni kyllä jossain kohtaa tosi hyvin heitot ja kaikkea. Sitten loppuun kohden vähän lörpsähti, mutta vikalla väylällä pöydin ja sitten on ihan hyvillä mielellä jatkaa sitten huomiseen.
Sä pelasit eilen myös tuossa President's Cupissa. Oliko se kivaa? Viime vuonnahan se meni niin, että sä nousit siihen ja nyt sä olit jo valmiiksi mukana. Mitä mä tuossa tuloksia kattelin, niin kyllä sä pelasit eilenkin ihan hyvin. Joo, kyllä se on aina hauskaa toi President's Cup ja siitä saa haettua vähän sitä fiilistä noihin kisaheittoihin ja kaikkeen, niin kyllä mä tykkään ja oli kyllä tosi jees. Mitäs tänään oli aika tämmönen unelmakeli pelata verrattuna eiliseen, että jouduit sä paljon miettimään niin kuin eiliseen tavallaan vaihtaa vähän kiekkoja vai pystyykö menemään samoilla? No ehkä vähän jossain tuli vaihdettua, mutta se on sitten jo aika luontaista sillä lailla, että tietää miten lentää, niin ei joutunut sillä lailla kauheasti miettimään. Sä oot nyt sitten ykköskierroksen jälkeen FPO:ssa paras suomalainen ja ilmeisesti kärkikortissa huomenna sitten. Mitäs lähdetään muuttamaan? No se riippuu tietenkin tuulesta, että muutetaanko mitään, mutta jos ei ole samanlainen päivä, niin sitten ei muuteta mitään. Että koitetaan vaan pysyä sitten tuolla väylällä enemmän. Sitten tähän loppuun tämmönen vähän vaikeampi kysymys, että pitääkö se paikkansa, että porilaiset ja raumalaiset ei tule toimeen keskenään? No en mä sanoisi, että en ehkä toimeen tule, mutta ei mitään lemppareita toisille me olla. Että kyllä, jos sä oot porilainen, niin voit sä silti olla ihan jees, mutta Rauma on Rauma. Tämän takia mä oon oikeasti jyväskyläläinen, vaikka mä asun Porissa, sen takia mä sain Hennan tähän haastattelun. Just näin. Ei mitään, hei, tsemppii huomiselle. Kiitos. Hyvä. Hello. Hey, hello, KJ. How are you? I'm good. Yeah, the sun is shining. I finished my first round here at the European Open, and I birdied the last three holes, so I don't think I can be mad about that. Nice one. What is your score? It was 60, so okay. I had a little nervous start on the putting, but yeah, I came back in the end and just kept on patient. They're gonna come, the birdies, and they did in the end. So yeah, yeah. I'm good. Let's get a little bit back from yesterday. Yeah. You are Team Europe captain. Yes. How was that? That's always. I've done that twice now, and I've been part of the President's Cup many times. So. I think I'm 45 now, so that's probably where my spot is. Okay. So I'm happy with being and doing that, and it was so close, you know, and we nearly made history, I think. Yeah, so we did pretty good. The all the competitors, the European competitors, did good. Yeah. And I was happy to be their captain and try to lead them on the way and just this much. Yeah. This is the first year when you are Team Discraft. Yeah, how that happened? Yeah, how that happened, huh? That is it happened just before it was World's Masters in Illinois. Okay. And I met a guy over there that that wanted to help me, and he had some contacts, and then Discraft contacted me in December. Yeah. And somehow we figured out that a way that I could throw Discraft and also try to get a web shop and get more special disc of Discraft here to Europe, and also try to distribute Discraft as well here in Europe. So I'm slowly starting to do that, and my web shop is up. Okay, think we have like, not sure, but probably 60, maybe more even, special discs. Nice. And it's from Ledgestone to stuff like this, like test flights with Danish text. Yeah. Prøveflyvning. So nice. And also like the Athena here, you know, this one turns purple in a little bit in the sun. And nice. Limited edition, or European edition, right? Okay, nice one. And this one got me a birdie on 17, so yeah. It works well. It works well, sure. Yeah, I'm happy. I have one mystery question for you. Yeah, yeah. I don't know nothing for Denmark's music scene. Yeah. Tell me, what is the best band in Denmark now? There is a band called Fondue.
Okay. That's one of my favorite bands, I think. They have many like blowers. Okay. And it's like a ska reggae thing, and it's just full of energy. And live, it's just really good, and I'm just jumping around. I can't stand still when that's going on. I think that's you should check that out if you're into that. So that's probably the best I would think. Yeah. Thank you. The last question: who is your favorite person in disc golf? Oh man, damn, that's a tough one. Yeah. I think the guy that I was looking most up to was Ken Climo. Okay. I stayed at his place back in 2007. Yeah. And somehow that it's still in my memory. He's still the biggest champ of them all, I think. Yeah. Of course, Macbeth is also the best, of course. But I think Climo was probably my idol for many years and still kind of is. So But thank you for this interview. Have a good tournament. Thank you. Paljon helppoja virheitä, mutta ihan ok tulos. Ei nyt ehkä mikään huippu, mutta 4 alle ei ole mikään niinku surkea ainakaan. Joo, ei missään määrin. Tosiaan tässä aika ikävästi. Millä väylällä sä olit, kun alkoi vettä tulemaan? Mä taisin olla siinä 10 tiillä. Alkoi tulemaan vähän vettä. Sitten 11 sato niinku jo niinku kunnolla. Mutta molemmille väylille nosto birdit, eli siinä on niinku pieni sellainen herätys. eli se käännettiin niinku positiiviseksi. Täällä on eilen tuuli aika paljon. Nyt taisi olla aika tyyntä kuitenkin, vaikka vettäkin tuli. Joo, just siinä kun se sade oli niinku tulossa, niin siinä tuli niinku muutama väylä just niinku silleen vähän jännitti, mutta siinä oli onneksi, oltiin päästiin lähelle. Mutta muuten oli aika tyyntä joo. Pikkasen eri suunnasta tuli jos jotain. Mitäs mä oon kysellyt tässä vähän kaikkia hämmentäviä kysymyksiä, nyt mä esitän sulle tämmöseen, että mikä on tällä hetkellä paras frisbeegolfiin liittyvä YouTube-kanava? Paras frisbeegolfiin liittyvä YouTube-kanava? Aika paha. Mä just mietin, että katoinko mä mitään frisbeegolfiin liittyviä YouTube-kanavia, niin mihinkä? High Fly Disc YouTube-kanava, se on paras. Sieltä löytyy kovaa. Sit mä kyselen tämmösen, mä kysyin Hyytiäiseltäkin, että mikä on tän hetken Suomen kuumin artisti? Kuumin artisti? Ibe. Se on teillä kaikilla nyt tää. Eli pitäisikö nyt saada niinku esimerkiksi tässä EO on niinku tapahtunut, niin kyllä tää nyt täytyisi joku Ibe saada niinku johonkin keikalle. Joo, kyllä. Mutta Hyttynen sanoi, että sitä oli jo pyydetty studioon, niin onko sulla ollut sama homma? Ei ole itse asiassa, mua ei ole vielä studioon pyydetty, mutta kyllä mä Ibe tulisin tuossa Black Bardin kuuntelemaan. Kyllä. Eli lähetetään tästä toiveet. Hei, ei. Kuitenkin yksi keikka ollut tänään Ruississa, niin eiköhän me saada sitä. Kyllä se nyt pitäisi tulla vetää. Hei, ei mitään, tsemppii loppupeleihin. No niin, Hyttynen. Nyt sä olet selättänyt ainakin sateen, mutta selätitkö biisti? No, joo ja en. Sanotaan näin, että en mä sitä ihan selättänyt tänään, mutta kyllä mä kuitenkin sain siitä jo pienen otteen. Mä vaan vähän päästin siitä otteesta irti, niin et se oli vähän, ei voi sanoa vielä, että on selättänyt, mutta ei se onneksi vielä ainakaan mua elävältä syönyt. Se on tietysti pääasia, koska eka päivä vasta alla. Kyllä. Mites häiritsikö vesisade sua kauheasti? No ei se nyt niin paljon, mä oon tottunut pelaamaan nopeasti, niin sateella se on hyvä, että jos on nopea pelaaja, niin nopeasti vaan kiekko ilmaa ja menoksi. Joo. Kyllä pari väylää sataa aika kovaa, mutta ei voi laittaa sateen piikkiin yhtään miten. Mitäs nyt sitten? Mitäs päivä jatkuu? Onko välipizza? Saa nähdä. Epäilen, että on pizza nyt vielä. Ei olla vielä kiinni siinä pizzassa, mutta ehkä joku pikku grillisafka ja pieni uinti, niin sit on mieli virkeä huomiseen. Ja huomenna se on luvannut vähän samanlaista säätä, saattaa tiputtaa, mut varmaan pelikirja pysyy niinku aika lailla samana. Joo, tossa alus vaan pitää ottaa vähän tarkemmin. Siinä oli, mä otin varmaan joku 7 alaroita puttia peräkkäin, niin nostetaan ne vähän ylemmäs, niin sit on hyvä. Ja lopussa ei hölmöillä, niin sit on hyvä. Hyvä. Ootko kattonut yhtä, että missä kohtaa sä oot tuloslistalla tällä hetkellä? No mä katsoin ennen 2 vikaa, kun mä olin Viisalle. Silloin mä olin joku
19, mutta mä otin tuplabogin bogin, niin mä veikkaan, että mä oon tippunut jonnekin vähän pidemmälle. Ehkä joku, olisiko joku 50 siellä voisi veikata. Kyllä aika tiukka on, mutta onneksi on vielä toivottavasti 3 kierrosta jäljellä. Niin. Se on totta, eikä siellä, mitä nyt on katsottu, niin onko vielä kukaan tullut vielä tuploluvuilla maali? Ei ole tainnut tulla, että niin, siellä on aika tiukka. Lähellä. Sieltä on kyllä Kaili ehkä tulossa. Sillä oli aika kova kiesi menossa. Saa nähdä. Mutta sä laitat ne sitten huomenna, jos ei kukaan tänään viit. Joo, kunhan mä tuon alueen aloitan vähän paremmin, niin helppo homma. Hyvä. Ei mitään, tsemppi huomioon. Kiitos. Mäkelän Väinö. Ykköskierros takana. Mikä fiilis? Ihan ok. Heitin hyvin, puttasin hyvin ja sit Sade vähän niin sanotusti yllätti siinä keskivälin kierrosta ja sit siinä oli vähän vaikeuksia kyllä gripin kanssa ja muutenkin tavallaan yleisesti suorittamisen kanssa siinä kohtaa, mutta Piisalle tauluun, ei huono, ei mikään erityisen hyvä. Sanotaan, että se on ihan niinku, sen kanssa pystyy elämään ihan hyvin ja ihan hyvin olla vielä kuitenkin siinä mukana peleissä niin sanotusti. Onko tämä EO sulle semmoinen niinku yksi kauden tärkeimmistä kisoista vai onko tämä niinku yksi kisa muiden joukossa? Ei, kyllä tässä on ihan erilainen fiilis kuin missään muussa kilpailussa. Esimerkiksi jos kun on pelannut 2 viimeistä kilpailua, Turku Open ja Skellefteå, niin ei siihen samanlaisen kilpailufiilikseen niissä pääse. Täällä pääsee ihan, niinku ihan omaa niinku luokkaansa niin sanotusti. No mä kattelin tuossa, kun sä tulit tuolta, niin kyllä on faneja ainakin niinku ihan tolkoton määrä. Eikö se ole, niinku, tää tuo varmasti vielä lisäboostia täällä ihan ehdottomasti? Ihan varmasti ja sit kyllähän se on ihan hieno nähdä silleen, niinku niitä kasvoja, jotka seuraa mua somessa ja muutenkin seuraa sitä matkaa, niin se on tavallaan hienoa päästä niinku antaa itsestään sitä heille sitä tässä näin juttelemisen muodossa, nimmarin muodossa ja kaikkien muiden tämmöiseen alekuponkien muodossa. Mitäs jos Väne ja kun Väne voittaa ensimmäisen majorin, niin kasvatetaanko takatukkaa vuoden verran? Ehkä se on enemmänkin sille, jos mä voitan majorin, niin kyllä mä leikkaan sitten hiukset ihan kaikki ihan siiliksi asti. Sitten kyllä se on semmoinen julkinen lupaus. Se käännetään näin. Nyt täällä on ohjaajakin saapu kuviin, herra Hyytiäinen sieltä. Mä kysyn Hytyltäkin tossa, että mikä on tällä hetkellä Suomen kuumin artisti? Kuumin artisti Ibe. 100%. Ihan maailman helpoin. Se on tällä hetkellä bängää niin kovasti ja se on jotenkin ollut hienoa vielä seuraa, kun itse olen seurannut sieltä 2019-2020 asti niin tavallaan. Mikä se on? Kipparinarkkariajolta, albumiajolta, niin ne on ollut hienoa nähdä kasvua. Mites Hyttynen jo vähän lupailee, että saatais niinku teet fripaajia kohta tonne niinku nauhoituskoppia, joku kunnon fripa-anthemi, missä olisi kaikki. Jos me saadaan Ibe mukaan, niin pitäisikö semmoinen järkätä? Joo, jos Ibe saadaan fiittaamaan, kyllä mä oon ihan imu siinä kohtaa kyllä. Ei mitään, me ruvetaan kehittelemään sitä. Hei, hyvää lopputulosta. Kiitos paljon. Kiitos. No niin, on saatu Mikko tänne niin sanotusti piinapenkkiin. Se aina meitä piinaa kesken kierroksen, ennen kierrosta ja kierroksen jälkeen. Joten nyt on meidän aika. Onko se valmis? En, mut mennään. Noniin. No mä annan ensin Väinä aloittaa, koska mulla on aika pahoja kysymyksiä. Okei. Noniin, otetaan... Ei, no hei, jos me ollaan piinaamassa, me ei aloiteta kevyellä. Eka kysymys on se, että oliko se seuraamassa tuolla kenenkään heittoa tänään tuolla radalla? Olin monienkin heitto, jopa teidänkin heittoa näin useaan otteeseen. Sun pitää nyt vastaa julkisesti ääneen, mikä oli ja keneltä oli päivän huono heitto, minkä sä oot nähnyt? Päivän huonoin heitto? Sun pitää heittää joku bussi alle. Okei, mä heitän se oli Väinö se sun ykkösen avaus. Hei, studio. Takas studioon vaan, ei mitään. Mä kyllä niinku myönnän, että ihan täysin oli aivan hirveä, mutta annetaan Hyttysen seuraava kysymys. Joo. Jos nyt mun pitäisi saada Väinö kiinni YouTubessa seuraajamäärissä, niin kerro sä nyt alan ammattilaisena, että miten ihmeessä mä saan sen kiinni? Mä oon parikymmentä tonnia perässä vähintään. Okay. Miten mä saan sen kiinni? Mä veikkaan, että se on toi fanipohjan kasvattaja. Vänellä alkaa olla aika hyvä. Mä en tiedä, että pitäisikö sun löytää tosta itsellesi jotain roolia tosta hiusmalliurasta? Olisiko se mikä nostattais? Okei, joo, pistetään korvan taakse. Kirjaimellisesti. Mutta jos noilla ohjeilla pääsee noin pitkälle siis, niin kyllä se on helppo homma sitten. Että ei muuta kuin venatkaa vaan uutta tukkaa. Joo. Mitäs illan plääni? Illan plääni? Mä lähden ajelemaan kotiin. Mun täytyy huomenna olla mun pienemmän tyttären kanssa kotona vähän aikaa, mutta sit mä palaan tänne just kattoo, kun te lähette liikenteeseen. Okei. Olisiko sulla vielä jotain? Ota vielä tää niinku tämmönen kiva mehustelu silleen, että top kolmikko MPOsta, miten tulee päätymään tää kilpailu? Top 3. Tää kilpailu, toi on kyllä nyt paha. Mä veikkaan, että mä en oo kattonut nyt tuloksia. Ei väliä. Mut mä luotan, että siellä on
ykkössijaa jakaa kaksi suomalaista. Se on... Mut ei. Mäkelä Hyytiäinen. Ot ei. Joo. Nyt haisee. Nyt haiskahtaa tämän shown sisäinen joku meininki tässä. Mut kolmanneksi tulee vielä yksi suomalainen ja se on Niklas Anttila. Se jää nyt teidän taakse tässä, mutta se on vähän niinku tavallaan toi YouTube-geimi, niin tällä mennään pidemmälle. Noni. Mä otan vielä ihan viimeisen. Tähän voidaan hyvin lopettaa. Okay. Suomen mestari 2023 avoimessa luokassa. No se on Niklas Anttila, koska mä annoin teille nyt tämän majorivoiton. Juu, katsellaan sitten. Mitä tuota? Kiitos ja näkemiin. Kiitoksia. Hyvää iltaa. European Open päivä 2 on ohi. Mä istun autossa, enkä makaa sen takia, että mä lähden nyt käymään kotona. Ja huomenna palaan joskus 4 maissa tänne ja sitten jatkan töitä. Mutta tämmönen oli tää päivä. Joo, oli tapahtumia ja... Saat ihan hauskaa haastiksiakin. Nyt ei muuta kuin laitat tää kanava tilaukseen, tykkää videosta ja käy vaikka kommentoimassa jotain kivaa tonne alle. Ei muuta kuin odottelemaan perjantaita. Heippa!